Niin? Ikävät uutiset. Sanon yhtä. Tarkoitan toista. Poliitikko. Medio. Ja tähtitoimittaja. Joo, homman pitää toimia kelillä kuin kelillä. Mitä näillä on tekemistä toistensa kanssa? Aamuhartauden pitää tänä aamuna pastori Happinen. Kuka haluaa kuolla? Kuka haluaa kuolla? Tervehdyselävät. Te olette kutsuneet minua ja minä saavuin. Painakaa päänne minun edessäni, koska minä olen julma ja kaunis. Julma ja kaunis. Mitä tapahtui ladulla? Neiti, te hävytön pikku hempukka. Miksi tämä rouva on niin pillastunut? Ja miksi tätä naista piestään koko ajan? Mikä on tämä sininen möykki? Silloin jalka alkaa hidastamaan ja lopulta pysähtyy kokonaan. Kenen jalka teki mitä? Antero S:n kummitusballadi. Maaliskuussa 2012.